Terve! Mun nimeni on Jukka Niittymaa. Tämä on Aina parempaa johtajuutta videoblogi ja kun sä voitat, mäkin voitan. Tässä videossa mä puhun inspiraatiosta ja mistä sitä voi ammentaa. Aloitetaan tarinalla. Mä olin pikkupoikana tosi innokas kalamies. Se oli varmaan seurausta siitä, että mä rakastin savukalaa. Mun intohimo oli sitä luokkaa, että mä saatoin istua tuntitolkulla rannalla ja odottaa, että koska se kala nappaa. Olin aika kärsivällinen lapsi ja tiesin, että ennen pitkää palkkio on tuleva, kun vaan malttaa istua ja odottaa. Mutta kuitenkin se, mikä mua vähän ärsytti siinä kalastamisessa, oli se, että ne ongella saatavat kalat oli aika pieniä ja säälittäviä. Sellaisen pienen kalan syöminen, niin se oli aika vaivalloista ja siinä ei hirveästi ollut sitten sitä hyvää savustettua lihaa. No, mun aivoissani kehittyi sitten sellainen ajatus, että jos mulla olisikin isompi koukku, se tarkoittaa sitä, että kalalla olisi isompi suu. Ja kun olisi isompi suu, niin se tarkoittaisi, että kalakin olisi varmasti isompi. Tästä motivoituneena, inspiroituneena päätin sitten, että mun pitää saada isompi koukku. Olin jostain oppinut, että metallia voi taivuttaa, kun sen on kuumentanut. Ja sattumoisin löysin sellaisen hyvän pitkän metallitangon, joka oli mun mielestäni oivaa materiaalia sitten valtavaksi ongen koukuksi. Odottelin kärsivällisesti, että eräänä kauniina päivänä saunanpesässä oli tuli ja saunomiset oli saunattu ja oli mun aikani koittanut. Mä laitoin isän työhanskat käteen ja otin sen teräksisen metallitangon ja laitoin sen sinne uuniin. Odottelin aikani, hiki valui varmaan otsalta ja välillä katsoin, että onko se tarpeeksi kuuma, hehkuuko se ja ei ollut ja odotin kärsivällisesti ja annoin kuumeta lisää, kunnes totesin, että nyt se on varmaan hyvä. Sitten seuraavaksi mä menin työkalupenkille tai mikä se sitten olikaan ja hakkasin vasaralla sitä kärkeä kapeammaksi niin, että se olisi ollut terävempi niin kuin ongenkoukun kuuluu olla. En nyt muista kuinka terävä siitä tuli, mutta se ei ole ehkä se pointti. Seuraava prosessin vaihe oli se, että kun mä otin siitä tangosta kiinni ja laitoin sen ruuvipenkkiin, niin mä väänsin siitä koukun. Olin suoritukseni tosi tyytyväinen ja muistan, että mulla oli hieno valtava jotakuinkin tämän kokoinen ongenkoukku hallussani. No sille ei tietenkään ollut sit yhtään mitään käyttöä, mutta se on tarina toinen ja niin poispäin. Siirryin virvelöintiin ja ennen pitkää sitten lopetin kalastamisen, kun rupesin miettimään liikaa asioita. Mutta se ei ollut se pointti, miksi mä halusin kertoa tämän. Se pointti oli se, että tässä oli 2 opetusta tässä tarinassa. Ensimmäinen opetus oli se, että jotta sä voit olla inspiroitunut ja motivoitunut, sulla pitää olla joku halu. Sun pitää tuntea itse sillä, että sä tiedät, mitä sä haluat elämässä. Mitä kohti sä haluat kehittää itseäsi. Se motivoi sua, se inspiroi sua. Se on niin kaiken pohja, se on malmi. Se on se, mistä sä teet sen metallin, jonka sä sit muovaat siihen muotoon, joka vastaa sun käyttötarkoitustasi ja sun haluas. Tämä toimii silläkin tasolla hyvänä esimerkkinä, että laittamalla itsensä paikkoihin, jotka ovat kuumia, ihminen tekee itsestään muokattavan. Ja sellaisia kuumia paikkoja, joihin ihminen voi itsensä laittaa, on inspiroivat tilaisuudet, inspiroivat ihmiset, inspiroivat kirjat, inspiroivat videoblogit, kuten vaikkapa tämä Aina parempaa johtajuutta, ja sitten kaikki muut mahdolliset, mitkä nyt sitten vaan maailmassa tuntuu siltä, että se antaa elämyksiä ja kokemuksia. Tämä toimii myöskin sitten käänteisesti niin, että sun ei kannata laittaa, tai sanotaan näin, että sä et ole muokkautuva, niin helposti muokkautuva, jos sä olet ympäristössä, joka on kylmä. Tai sä oot ihmisten kanssa, jotka ei ole inspiroivia.
ympäristöllä on valtava vaikutus siihen, miten sä pärjäät ja miten sä pääset eteenpäin elämässäsi. Mutta se ei ole sattumaa. Sä voit oikeasti rakentaa, sä voit oikeasti ympäröidä itseäsi pikkuhiljaa askel kerrallaan inspiroivilla asioilla. Tämä video alkaa lähestyä loppuaan. Toivottavasti mä onnistuin inspiroimaan sua edes vähän. Olisi tosi mahtavaa, jos sä tilaisit tämän videoblogin itsellesi, sillä se motivoisi mua ja inspiroisi tekemään lisää näitä videoita. Kiitos kun katsoit. Mun nimeni on Jukka Niittymaa. Tämä on Aina parempaa johtajuutta videoblogi ja muista, että kun sä voitat, mäkin voitan. Nähdään seuraavaan kertaan. Moi!